mulla on ollut semmoinen peukalosääntö siinä, että mä uskallan ottaa riskin, joka pahimmillaan, jos se epäonnistuu, niin se syö multa vuoden tuloksen. Kun me perustettiin yritys, me otettiin tietty summa lainaa ja henkilökohtaista velkaa ja sitten todettiin kollegan kanssa, että jos ei me sillä pärjätä, niin sitten me vaan nöyrytään ja joudutaan menemään takaisin töihin. Kun yritys on kehittynyt positiivisesti eteenpäin, että riskinotto on kannattanut, niin se riskinottomahdollisuus absoluuttisissa euroissa, niin se on tietysti huomattavasti paljon isompi kuin mitä se oli esimerkiksi 10 vuotta sitten. Ihan aina ei ollut pelkkää menestystäkään, vaan se, että niin kuin kaikissa, että se on helppo, että kaikki ulkopuoliset näkee vain ne hyvät asiat. Semmoinen todella tiukka hetki oli se, että kun jos meitä on ollut 3 vahvaa kaveria tässä yrityksessä mukana, yksi oli päättänyt jo lähteä eläkkeelle, niin kuin lähtikin. Ja sitten samalla hetkellä niin kollega sairastui vakavasti. Ja ne oli semmoisia kyynelvirran avaavia keskusteluja, koska siinä kumminkin sit painittiin todella tärkeiden asioiden parissa. Mutta tästäkin selvittiin. Ja onneksi vielä, mikä vielä tärkeämpää, kaveri selvisi. Mä uskosin ja toivon koko sydämestä siihen, että tämä porukka luottaa muuhun, että tuli mikä tahansa tilanne, niin tämä laiva seiva. Kasvuryhmässä on ollut aivan erinomaisen upeeta olla jakamassa, sekä antamassa että saamassa näitä toisten kollegoiden kokemuksia. Tässä on tapahtunut vähän semmoinen kiva tiimiytyminen, että jos mä oon aikaisemmin ollut vähän niin kuin yksilöurheilija, niin nyt mä oon osa kasvuryhmän joukkuetta. Ja sit se, että kun sä oot osa sitä joukkuetta, niin se on vähän niin kuin lenkille meno. Et sun on vaan pakko mennä, oli tilanne mikä tahansa. Koska en mä ainakaan halua tässä kasvuryhmässä olla tämän porukan heikoin lenkki, vaan mä haluan ponnistella siihen, että mullakin on hyviä juttuja kerrottavana. Mun törkeä lupaus on se, että mä haluan rakentaa miljardin arvoisen yrityksen.